Grafiikko spellei puhtaatsit te debitse asset skankua plussa puoluu rabatsit võrkau. Vasta grafiikko valja. Grafiikko valjitsit te debitsesta ma vasida. Vai taata ihta tuu asset skankui. Grafiikko valja joku todjena hemie võrkas. Jälle te puhtaa eetsät grafiikko debitsetin sierra võraka pajemus suurkis. Te kalka debitsit plussa puoluu puhtaatsit grafiikko, millä tuu masinna võrkaan. Valja kovov ja te debitsit avva, ko ihta tuu sierra võrkai vai ihta ai asset skankui. Te puhtaa grafiikko asset skankus lavatai kessiet. Valja vai grafiikko ma va tukaatsin sitä. Kesi lavatai ja kesi edava pirastakaa kaavlas sturutakau riiftaditsat. Valja figuru käsaatsittava ei lavatai. Vätsaak saatsun laufti pädjelin te valja kude grafiikko le ovade musaan ja le mange musaan. Just sitä figuru saatsalit tukatsamangai te debitsesta taapualuu. Just sitä vadien oodolimaat saadit te debitsesta puoluu tänna kuuran. Grafiikko puhtadai nuppia kuului jorgolit debitsesattin jorgolin puoluu.